Voimme tehdä nyt smoothie-haaste. Aika moni varmaan tätä idean. Ja me aluksi arvotaan nämä ainekset. Hillosipuli. Hillosipuli, pitää niinku samat. En mä muista. Ananas. Juu. Nyt en mä muista. Mä en halua ananasta. Ai muista laittaa paljon. Laitetaan paljon hillosipulia, mä en syö. Hillosipuli on ihan hyvää, se menee. Riittääkö nuo? Riittää ne. Hirveesti. Sä saat koko ajan vain juoda. Elä syö. Mä laitan kaikki. Näkyykö mua täältä takaa? No laita. Enkä laita, kun mä en halua, että se vaan maistuu tää. Koska mun muutenko hyvä. Salaattikastike. Kiva. Keksit. Salaattikastike. Mulla laitat just Mä näin. laitan kaikki. Paljonko mä laitan? Se on varmaan niin. Tyrniä ja ketsuppia. Salaattikastiketta ja hillosipulia. Eli kolmannen. Pähkinät. Jaatele. Mulla on just pähkinät, hillosipulia, salaattikastike, sinappia. Mä en halua ketsuppia. Mä en halua. Mä laitan teille. Mä haluan pilata mun keksiä sinaapilla. Keksiä no. Mulla on tämmönen terveyspuoli. Tässä on hillosipulia. Kastikproteiinia. En mä tiedä. Mä laitan. Laita se niinku tohon päälle niinku mäkin. Koska ne menee uskiksi. Sitten neljä. Banaani. Suolakurkku. Sä et oo tosissas oikeesti. Jenni, teit. Suoraan kaikki. Sinappi. Laita siellä semmonen mansikan möhkälöitä sinne. Oh. Kato, mulla on paljon tätä mun Mä voin jättää tuon tonne. materiaalia. Sulla on taas tommonen. No niin, kun mulla ei Mä tuu laitan oikeesti sitä paljon mitään. Ja nyt Saisin ja viimeinen. banaanin. Jos mä saan kaakaojohen määrällä. Banaani! Truuno! Hei, tätä ei tuu yhtään mulle. Koska en mä voi tätä laittaa sille, että se on kurkku. Nyt mä aloin taas vähän. En mä sulle oikeesti riitä, jos sulla on iso asti. Niin, ei riitä. Sun pitää laittaa paljon sitä juotavaa. Paljon kaakaojohetta, niin peittää ton maan. Laitako noin? Jenni. Ei mulla jatka niin paha. Ja nyt Okei, banaani. Mitä me saatiin. No niin, elikkä Mulla on... minä sain hillosipulin. Tää liikkuu täällä. Hillosipulin. Tää kaatuu. Hillosipulin. Salaatin kastikkeen, kaakaon. Mitä täällä on? Pähkinää ja... Mitä täällä on? Mä Suolakurkku. sain tyrnimarjat, banaanin, jäätelön, ketsupin ja hilman. Mä sain keksin, sinapin, ananaksen, mustikan ja sitruunamehun. Ai, mä tipputan. Joo, sulla ei tullut. Mulla on pienin, keskikokoinen ja tää on isoin. Ja nyt älä iso. Mä tuun keskikokoinen. Isoin lasi. Kyllä, mäkin rakastan tätä isoa lasia. Sä on aina sun iso lasi tänne. Ne voidaan tarkkaan ihan Hauskasti. Minkä sinne päin, kun mä en kato mua juuri näy. Ja nyt nämä. Ja nytten Nyt pitää ottaa vuorot. joko mehu tai maito. No niin, Emma aloittaa. Maito, mehu. Maito. Sä voit olla vielä maito. Sä voit olla maito. Se on mehu. Mä sain maito. Mä en halua Elikkä mehua. tähän laitetaan vähän vettä sekkaan. No niin, Emman piirtelen teko. En haluais haistaa. Oikein hyvältä näyttää. Tää ei oo smoothie, tää on tällaista litkua. Niin mitä kaikkea tuolla sillosipuli. No niin, nyt tehdään Jennin piirtely. Tää pärskii. Ja nyt Jennin. Hyi. On kökköä. Ja nyt Sannan seura. Tää näyttää parhaimmalta, että ei oo niin paha.
ehkä. Kaadetaan nämä. Sannan. Hyi, siellä oli jotain paukkuja. Vähän tuo hyvän näköistä. No, mut siellä oli paukkuja. Saanko sä isomman? Noin. Eli Sannan, Emman, Jennin. Ei saa pitää nenältä oikeesti. Ei saa pitää nenästä. Mä voin maistaa. Hyvä, ei voi, mä voi... Mä en voi juottaa yhtään. Tää ei oikeesti oo hirveetä, kun sulla on hillosipulia. Oikeesti. Oikeesti tää kaikki pitää juoda. Mä en oikeesti, mä oksennan. Oikeesti tää nyt rupes maistuu. Mulla ei tässä joku turnimarja, ketsuppi, jäätelö, hillo ja... Mä oksennan kun mä haistan. Ei saa tulla. Oikeesti. Siis mä en voi, oikeesti mä en voi. Oikeesti me ollaan aika surkeita, kun me ei saa juotua enempää. Nyt mä otan yhden kunnon kulokseksi. Hyi, mä en voi, koska mä oksennan. Siis nää tässä oksentaa ja tää mun on aivan huippua. Maista, ole hyvä. Nää keksit täällä. Tää maistii ihan paskalta. Ei, hiljaa! Oikeesti, entäs onko ihan pakko? Maista kielen päällä. Maista kielen päällä. Mä haluan, tuo näyttää oksennukselta. Niin. Otat yhden kuloksen vielä. Ei näytä. Siis hyi. Sinne lähti Emma. Me ollaan aika surkeita, kun me ei niinku pystyä parempaa. Tää on kirpeä. Oikeesti hyi. Mä haluan maistaa. Ihan sama mitä, mutta ei juota. Oikeesti. Sanna vaan tos vetää tuohon sille. Mua ärsyttää, kun mulla tuli noin paha, että mä en voi oikeesti juoda sitä oksennusta. Voisin halunnut juoda. Mulla on aika paljon tyrnäillä täällä kokonaisena. Kun mä ajattelen mitä se on. Mä ajattelen vaan jäätelöön panna, että mä tätä juo. Oikeesti? Tuli sille... No niin, elikkä tässä oli tää meidän apua. Tässä oli tää meidän smoothie-haaste. Tämä on paas. No niin, kiitos. Näkee. Nyt siivot.